vedetään hirveen roadkill tänne. Kattokaa, noi tyypit seisoo tossa vedessä, niin oi jaa, kato. Suoraan naamaa, jee. Yeah. Ei se vesi varmaan niin hirveen syvä ollutkaan, jos noi tyypit kerran oli niinku vyötärö asti sinne. Mhm. Joo, täällä. Wow! Oi! Se... Oho! Joo. En muistanut tota ollenkaan. Äkkiä pois. Juu, tossa. Mulla itseasiassa ei oo tänne mitään järkeä mennä tällä hetkellä, mutta mä halusin vaan näyttää tän paikan niille, jotka ei tätä saatu tietämään. Tää on ihme, niinku random saari keskeltä kaikkea, missä on sikana kanoja. Sun on mahdollista saada täältä helposti tää kultamuna, jos sä haluat. Se joko palauttaa sun ennut täysiin, tai sit sä voit myydä sen ja sä saat tän melko paljon rahaa. Näin, sitä... Joo. Niinku, näitä on aika paljon tää. Niinku, mä nyt en viitti ehkä tappaa näitä, koska mulla ei oo nyt niin hirveesti kuteja, mutta esimerkiksi tässä, ruskea muna. Muistaakseni tää... Heskinen. No ei sitä voi tutkia tossa, mutta ainakin palauttaa puolet enuista ja ainakin. Mutta tästä huomaa tätä Ressavitosen inventaariosysteemi, missä ei ole mitään järkeä, että esimerkiksi jos mulla olisi 9 kananmunaa, niin öi, mä oon ihan täynnä. Mut mulla voisi olla vaikka 9 raketin heitintä ja silloin se vasta on täynnä. Ressa 4:ssä sulla oli ihan oikeesti tilaa sun repussa, että sun piti säätää ja asetella niitä siellä silleen hyvin. Mitä paremmin sä sait ne aseteltuu, sitä paremmin sulle mahtui kaikkea siellä. Se oli paljon kivempaa kuin se, että sulla on 9 paikkaa, siis siinä on mitään järkeä. Kattokaa Graalin malli, mä satuin vaan löytämään sen tältä. Ja sitten mä menen myymään se jollekin random kauppialle ja saan sitä 5 000. Noin, se oli semmonen paikka. Kultamuna on yksi niistä harvinaisimmista esineistä tässä pelissä, mutta sitäkin harvinaisempi on mätämuna. Joka on niinku, jos sä syöt sen, se vie sulta tietenkin enu. Ja jos sä heität vihollista sillä, niin bosseja lukuun ottamatta, se tappaa ne yhdestä. Ainakin mitä mä oon sitä käyttänyt. No niin. Tulee... Joo, täältä tulee krokotiile. Oi! Tässä kohtaa kannattaa vaan juosta. Koska jos mikäli Sheva ohjaa tietokone, niinku et ei toinen pelaaja. No krokotiilit ei tee Shevalle yhtään mitään. Sulle ne sen sijaan tekee. Ja se ei oo hyvä. Tappaa sut yhdestä, sä et voi, niinku sä voit vaan juosta niitten ohi. Mutta ne ei kuitenkaan tuu kuivalemaalle, joten ei haittaa. Aa, mä näen teijät. Joo, täällä ne oli, missä ne hyppäs ylhäällä alas. Anyway, kranu sinne. Oi, nyt lensi vähän liian pitkälle. Oo, noin. Päästiin noista kierro. Homo. Juu, wow! Mies. Porukka pitkin seini. Tämä syö. Nom. Mitä? Yhdistikö Sheva Greenin ja Redin? Tää on eka kerta, kun mä oon ikinä nähnyt ton tapahtuvan. Ei, mä katsoin varmaan väärin. Ei se oo voinut tapahtua. Se on mahdotonta. Chicken! Noin, tosta. Ja sitten taitaa olla vielä yksi, jos oikein muista. Joo, ikkunasta pihalle. Machine gun ammu, nää tulee Shevalle. Heti kun se älyis vaan hypätä ulos tuolta, noni. Eiku mitä, onks se lisää? Ota ne vitsin ääliö. Siis... Ei oo tilaa, toi! Noin. Joo, sitten vaan pois. Sä voisit varmaan tappaa yhden näistä krokotiileista tässä matkalla, koska mä en halua tulla syödyksi. Jop, siinä on yksi. Ai hemmetti.
en enää tappa helposti növäisesti. Joo. Oi, sieltä puskee yksi. Vähäsen säikähin, muuten kuitenkaan. Vähemmän kova jätkä. Sitten toi Sheva siksakkaa tuolla vaan. Toh, krokotiilit et välitä minusta. Jop, ja sitten vaan veneen kyytiin. Vavruum. Jep. Jep. Ja täällä tuli ihan massiivinen fightti. Tää on sikana porukkaa täällä. Niitäkin ohi on helppo juosta, mutta mä voisin itse asiassa tappaa nyt ne kaikki. Sieltä tulee aika monsteriporukka. Rahaa, jolla en tee mitään. Tommonen. Mikäs tää? No onpa se nyt... On se hyvä tossa vaiheessa kertoa, miten meleette. Ollaan suurin piirtein... No ei vielä sentä. Pelin puolivälissä. No en, ei olla vielä jo, ei. Ei missään nimessä. Joo, ei tuo mitte. Täällä. Rahaa. Laitakaa paskaa. Itke, Sheva. Tossa noin. Jaa, rahaa. Ja eku ylös. Muistaakseni se on täällä se oikee. Ei, se oli just se aarre. Täällä. Boing. No niin. Nyt on kaikki 4 palasta, mutta nyt se tulee tommonen hirveä armada heimo ihmisiä. Löytyy granaatti. Sheva tuli alas. Juntti! Jep. Tällä tyypillä on muuten aika ikävästi turvonnut sydän. Niinku, ei ihan kaikille, mutta jollakin siis se puskee ihan rinnasta ulos. Ryvet siinä. Nouse ylös. No niin. Wow. Mä oon tämmönen sharpshootta. Oi hemmetti. Jop. Oi ei, ei hyvä. Hyvä se on. Se on dead. Lataus, lataus. Oi oi, tossa on. Juu. Ei muista tarkkaan noitten nimeä, mutta minä helposti kutsuu kukiksi. Niinku... joo, nä. Sitä ampui niinku aluksi jalkoihin, ja silloin se niinku putoo polville ja avaa ton... avaa itsensä päin, ja... sieltä sä voit ampua sen sisälle. Toipa, nyt, joo, nyt se taisi kuolla jo. No pystyy niinku... käsittääkseni, jos sä oot niinku... sun enut on punaisella, se voi tappaa sut silloin ihan yhdestä. Ja jos enut on keltaisella tai vihreällä, se vie sut niinku dying state. Niinku et sä oot melkein kuollut. Hemmetti tän Shevan kans, kun tää ei osaa mitään. No vitsin snipukudit vaan vie tilaa tuolla sen inventaariossa. Tosin se on pitää olla minun, kuka pyytää ne ja sen jälkeen heittää pois, kun Sheva on tolleen, en halua roskata. Mutta Chris Redfield on tämmönen äijä, niin se osaa roskat. Mhm. Ja tossa on aarre. Vihreä timanttisysteemi. Joo, nyt vaan huristellaan tuolla veneellä takas sinne paikkaan. Täällä on vielä joku paikka, missä voi niinku käydä hakemassa aarteita rahaa.